Mun sukuni on Karjalasta kotoisin. Isäni ja äitini on Viipurissa syntynyt. Ja isovanhempani, niin kotimaa on erittäin Suomi, erittäin niin kuin rakas. Ja sitten myös tietysti heidän se lähtökohta, mistä on lähtenyt vanhemmat, niin on myös niin kuin paljon kysymyksiä tuonut mieleen. Ja sitä kautta sitten rupesin miettimään, että Lottia ei ole pahemmin niin kuin sillä lailla nostettu ihmisten mieliin. Ja halusin sitten heidät tuoda niin kuin näkyville. Niin, että kyllä niin kuin mun mielestä niin kuin justiinsa nuorempi polvi ja muuta, niin ei Lotista oikeastaan ole mitään sellaista kertausta laitettu niin kuin kuuluviin. Että tää oli mun tapani taas tuoda niin kuin, ja tietysti Lotat, ketkä kuvasin, niin heille sellainen arvostus ja muistaminen oli erittäin niin kuin tärkeää. Ja heille niin kuin sellainen iloinen asia, että oli kyllä tosi onnellisia nämä kaikki Lotat, ketä kuvasi. No, tähän näyttelyn prosessiin kului aikaa varmaan sellainen reilu puoli vuotta. Ja se lähti ihan niin kuin sattumoisin. Mä olin Kampin palvelutalossa ja olin siellä niin kuin siellä asioimassa ja sitten huomasin sellaisia söpöjä mummoja, kun oli huone täynnä ja tällainen vilkas karjalaislikka, tai kolmannen polven karjalainen kun on, niin menin sitten kysyä, että ketä siellä on. Ja siellä oli justiinsa Lottien tällainen kokous, vuosittainen kokous. Ja siellä sitten kysyin, että saisinko kysyä heitä tällaiseen projektiin. Ja alussa oli vähän jähmeetä se, että olisi tullut mukaan, mutta sitten siellä alkoi käsien nousta. Heillä oli ihan mielenkiintoisia tarinoita ja tarinathan sitten kuvien vieressä. Tuossa noin, tuollaiset pienet tarinat. Joo, tässä on kyllä myös pikkulottia niin kuin mukana. Siis monessa paikassa on kiertänyt, että aloitettiin Sanomatalolla avajaisissa. Puolustusministerimme Jussi Niinistö avasi näyttelyn hienosti ja kuoro laulamassa ja iso orkesteri. Ja sen jälkeen on sitten kierrellyt ympäriinsä, että oli muun muassa Imatran kaupungilla ja oli kaapelin siellä kahviossa myös ja sitten lähtee nyt täältä eduskunnan kirjastosta niin lentoasemalle, että saa vähän sitten niin kuin näkyvyyttä siellä myös. Kannattaa tulla todellakin katsomaan tämä näyttely ja kannattaa ottaa niitä nuorempia mukaan ja miksei vanhempiakin, että tämä on kaikenikäisille tämä näyttely, että on hyvin koskettava, sanoisin näin, että kannattaa tulla katsomaan. Tervetuloa kaikille. Joo, mä oon kuvannut myös kodittomia ihmisiä, että on ollut näyttely kodittomista ihmisistä ympäriinsä. Itse asiassa oli myös täällä tämä mun näyttely. Nyt mulla on tullut ensimmäinen kirja, tällainen kuin Katuvarpusia. Mä oon laittanut tähän kirjaan kodittomat ja taiteilijat ja urheilijatkin, ketä mä oon kuvannut, ja että ne on samassa kirjassa, koska me ollaan kaikki samanarvoisia. On se tilanne minkälainen tahansa. Tässä on Seppo, koditon, tuossa kansikuvassa. Mä jätän tämän kirjan tuohon pöytääni. Tätä voi katsoa.